Ennen saunalauteiden asennusta täytyy niille tehdä runko, esimerkiksi liimapuusta. Jos seinäpaneeleiden taakse ei ole tehty lauteille vahvikkeita, kiinnitetään lauteiden runko jokaisen runkopuun ja tuuletusriman kohdalta tukevasti kiinni pitkillä ruuveilla. Näin saadaan tarvittava tuki ylä- ja alalauteelle. Se täytyy aina muistaa, että rungon ja seinäpaneeleiden väliin pitää jättää 5 mm tuuletusrako. Tämä ihan sen takia, että kosteus pääsee sitä kautta haihtumaan ja lauteet pysyvät pitkään hyvinä. Tässä kohteessa lauteiden leveys on 190 senttiä ja ylälauteen etureuna tuetaan 2 tolpalla, joiden alapäähän ruuvataan säätöjalat ja ne säädetään oikeaan korkoon. Sehän täytyy muistaa, että koskaan ei saa laittaa puutolppia suoraan laattalattiaa vasten, ettei vesi vaurioita puuta. Tukijalkojen asennuksen jälkeen kannattaa vielä tarkastaa vatupassin avulla, että ylälaude on varmasti suorassa. Ylä- ja alalauteen välinen ero on yleensä 45 senttiä. Mitta otetaan ylälauteen reunasta ja merkataan tukijalkaan. Merkin korkoon asennetaan alalauteen runkopuu. Aina kun lauteita tehdään, täytyy huomioida kiukaan vaatimat suojaetäisyydet. Tähän saunaan alalaude tehdään leveänä, johon upotetaan kiuas omalla asennuskauluksella. Alalauden rungon kasauksessa porataan apureijät ennen varsinaista ruuvikiinnitystä. Tällä tavoin tehtynä estetään runkopuun halkeaminen päästä, kun ruuvikiinnitystä tehdään. Runko nostetaan paikoilleen ja ruuvataan se muutamasta kohdasta kiinni ja tarkastetaan ristimitalla kehikon suoruus. Kiviseinään kiinnitys tehdään roppaamalla ja kiviseinän ja rungon väliin täytyy laittaa myös 5 mm lisu, ettei runko ole kiviseinässä kiinni. Alalauteen runko tuetaan myös muutamilla säätöjaloilla, niin saadaan alalauteesta myös tukeva rakenne. Saunan paneloinnissa on käytetty lämpöhaapaa ja niin myös laudepuussa. Laudepuut katkotaan täsmälleen oikeaan mittaan ja katkaistut päät hiotaan. Tekemällä päihin vielä pienet viisteet saadaan lauteista viimeistellyn näköiset. Lauteet mitoitetaan niin, että joka puolelle jää 5 mm tuuletusrako, eli ne ei saa olla mistään kohtaan puurakenteessa kiinni. Asennuksessa hyvä apuväline on 5 mm puulisu tai joku muu rakotulkki. Tässä kohteessa lauteet kasataan 12 mm vesivanerisuikaleiden avulla. Ne on myöskin hiottu reunoista sileiksi, ettei sinnekään jää mitään tikkuja. Vesivanerisuikaleet laitetaan jokaisen poikittaisen tukipuun viereen ja tällä vesivanerilla saadaan pysymään myös laudepuut paikoillaan. Vesivanerisuikaleet asennetaan laudepuiden alapuolelle viimeistelynaulaimella heftiin. Laudepuut ladotaan vierekkäin ja puiden välissä käytetään 5 mm rakotulkkia. Kun alalaude on saatu kasattua, se nostetaan varovasti pystyyn ja vesivaneriin porataan aloitusreikä 3 mm terällä ja sen jälkeen laudepuut kiinnitetään 35 mm ruuvilla kiinni alapuolelta parilla ruuvilla per laudepuu. Ylä- ja alalauteet kannattaa tehdä irroitettaviksi, jolloin ne saa helposti nostettua pois pesua ja huoltoa varten. Ainoastaan otsalauta tehdään kiinteäksi, koska se on aika kovalla rasituksella ja vaatii kunnon kiinnityksen. Selkänojan kiinnitys sen sijaan ei vaadi kiinnitystä runkopuun kohdalta, vaan sen kiinnityksen voi tehdä myös suoraan paneeliin. Kiuastyypistä riippuen tehdään sen vaatimat suojakaiteet.